Nyt ollaan ratsastamassa kepparilla. Ja me ollaan menossa niinku tavallaan koiran kanssa lenkille, mutta me mennään niinku Matin niinku nyt kepparin eli Kallen mukaan. Ja otan aina pikkusen vähän väliä pätkää nyt tästä meidän lenkistä. Ja Kalle on ihan innoissaan, koska se tykkää olla ihan sairaasti ulkona. Et joo. Me mentiin äsken hiekkakentälle Kallen kanssa. Se meni vähän hulluksi siinä, mutta joo, sitten se tiputti mut, mutta kunnossa ollaan. Wow, Kalle, rauhoitu! Käytiin Kallen kanssa hiukan mettässä tuolla, mutta joo. Joo, ja nyt Kalle tuli hepuli! Pyrr! Kalle pyrr! Kallelle ei nyt loppumatkas niinku ollut suitsia. Me ollaan ihan just nyt kotona, niin mä nyt lopetan. Moikka!